paketti. Krista taskaa. Sokeria 6 kiloa. Siitä Kengänkuva persuksiin. luritetaan litku pulloon. Persuksiin. Ja hyvää tulloa. Isä, otat sä vielä iltapalaa? Mitä helkkaria? Perhana. Mitä sä... Mikä täällä haisee? Täällä haisee. Täällä haisee. Tiedä miten siitä Elinasta on tullut tommonen komentelija. Miten helkkarissa tämmönen voi olla edes mahdollista? Voisit heittää nuo vehkeet roskiin. Tää on ihan tolkuton määrä. Itekö sä olisit tän kaiken juonut? Mulla on siitä vähän huonoja kokemuksia. Mustaherukkamehua. Ihan kauhea hajukin. Siis miten niitä ei mukaan vaarallista? Niin on, ja ottanut lisää velkaa. No kyllä mä osaan varani pitää. Että sä olet itsekäs. Pakkaa tavaras heti! Ole hyvä ja poistu. Saisit sinäkin osas. Kari sentään antaa mulla olla rauhassa, mutta sinä mäkätät ja määräilet ihan kohta yhtä pahasti kuin äitis. No anteeksi, kuinka? Elina ei saa minkäänlaista vihiä mun pikkuharrastustoiminnasta. Ettes yhtään häpeä. No et itse yhtään häpeetä. Onni joutuu vaaraan oma isoisänsä takia. Mehu Maija. Ja jossa Tuomo asuu. Minä yritän murtautua puustiselle. Perhana. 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 Hyvä on. Jos tämä peli jatkuu, niin minä ja Onni Saadaan vähän uutta ilmettä tähänkin huusholliin. Siitä sait.